Eli palkintojen jako voi palkkaa enemmän. Okei. Okay. 2005-2004 miinus 47 kiloisissa ronssia, Linja Lehtinen, hopeeta, Jouda Salonen ja kultaa, Emilia Mestra. Onneksi olkoon. Palkintopaikalla palkintojen jako jatkuu siten, että pyydetään sitten paikalle Juho Kuparinen, Tuukka Lehto ja Juuso Hirvonen. Polvivälistä. Minuutti Santtu. Kädet irti. 40 sekkaa Santtu, töitä. Käännä! Melkein ohi! Kiro tiukasti! Kiro tiukasti!
kaksi. Jesse Aas. Kerro, että